Ai että mitäkö kuuluu Chromille? No, joka tapauksessa täällä mulla hallilla on tämmönen nurkka, mistä löytyy paljon kaikennäköisiä rotiskoja. Mulla on 2,5 TE Husse. Sitä pitäisi alkaa vähän korjailemaan, se vuotaa öljyä. Niin sanotusti itse aiheutettu. Husseja pitäisi korjailla. Tässä on täysin toimiva 2,5 Kawasaki. Haluatko joku ostaa? Mä oon miettinyt, että mä voisin myydä tämän pyörän. Se on ihan hauska pyörä. Mä oon reilu vuosi sitten tehnyt sinne täydellisen konerempaan, mutta nyt on vähän semmoinen fiilis, että ehkä tää on sittenkin mulle vähän liian iso pyörä. Ensi vuonna toi täyttää 30 vuotta, eli se on jo klassikko. Mutta kenties täällä olisi tilaa vähän toisenlaiselle pyörälle. Jos joku haluaa ostaa ton 2,5 Kawasaki, niin pistä vaikka tonne alas kommenttiin, tee tarjous. Mä en oikeasti tiedä, mikä tällaisen pyörän arvo on. Se on täysin toimiva, mutta totta kai elämä on aika paljon nähnyt. Että se toimii, liikkuu eteenpäin, lähtee hyvin käyntiin. Vähän säätämistä tietenkin, koska kelit on nyt kylmentynyt niin paljon. Ja sitten kylmentynyt, toi ei oikein sana. Kelit on viilentynyt niin paljon, että kaasari pitäisi totta kai hieman säätää. Mutta näin muuten ihan täysin toimiva mopedi kyseessä, vaikka ainahan sitä paremman saa varmasti tehtyä. Tän videon aiheena ei ole varsinaisesti Kawasaki, vaan se on tää Chromi. On muuten aika komea tämmönen Cafe Racer, ottako huomenna? Okei. Eli mulla on täällä tämmönen 2015-vuotinen Chromi. Oh, onko se oikeasti mukaan virtaa akussa? Täällä on tullut aikanaan käytyä Nordcupissa, ja sen jälkeen mä en oo täällä niinku juuri ajellu. Eli mä ajoin täällä aika paljon silloin, kun mä olin 17-vuotias, mutta sitten kun mä täytin 18, niin ne ajot jäi aika pitkälti tällä pyörällä. Kyllä mä sille vähän silloin syksyllä ajoin, mutta sitten tuli se A2 ja tämä jää vähän niinku projektiksi. Silloin talvella 2019-2020 silloin tuli vähän tuunattu, eli maalasin noin vanteet, teippasin, hommasin tommosen tosi upeen niinku teippisarjan. Tää ei oikein ole mun väriyhdistelmä ylipäätään niinku yleensä tämmönen niinku punainen ja violetti. Nää ei ole sellaisia värejä, mitä mä haluaisin välttämättä pyörän. Niin sen takia mä ajattelin, että olisi just tosi hauska, että etuvanne on punainen, takavanne on violetti. Tosi siistiä. Kokeillaan, jos lähtee sitä käyntiin. Sitä voi hetken käyttää, jos se ylipäätään starttaa. Okei, no täytyy ensin olla tappokatkaisija tietenkin pois päältä. Aika huonosti se käy, meinaan siis öljyähän se jostain vuotaa, niin... Pitäisi akku melkein laittaa laturiin, niin se ei ihan delais. Voitais tehdä se vaikka seuraavaksi. Eli siis tää Chromi, niin syystä tai toista vähän vuotaa jostakin öljyä. Siellä on ollut se 180 sylinterisarja, koska mun piti silloin laittaa tähän se turbo. Niin kuin jotkut saattaa muistaa, se turbo vähän jäi. Ja nyt mä laitoin sen takas 125 tossa kesällä. Ja mun piti siitäkin tehdä video, mulla on ne materiaalit jossain koneella, mutta sekin vähän jäi. Koska niitä ajokilsoja ei sitten oikein tullutkaan. Niin nyt se kuitenkin vuotaa jostain vähän öljyä. Toi ei ole kauhean hyvä asia. Tän videon pointti oli se, että mitä tälle Chromille nyt tehdään. Mä ajattelin, että mä en sitä myy, koska se on niin hauska pyörä, mutta et pitäisikö tällä nyt tehdä jotain? Mulla on projekteja, mutta tää Chromi on semmonen suhteellisen helppo aihe, koska tässä ei esimerkiksi tarvitse alkaa runkoa maalailla, jos tätä haluaa tuunata. Et ei olisi idea tehdä mitään semmoista jättiprojektia, mutta lähinnä, että jossain kohdassa voisi vaikka vanteet maalauttaa uudesta maalautta. Siis maalata itse, totta kai täällä on kaikki maalauskopperot ja kaikki, kun tekis vähän vaan tohon jonkinlaisen taso. Paitsi että tohon vanerin lyö pyörien päälle, niin eikö se olisi hyvä? Joo, ei. Nyt oli niin huono vitsi, että jätetään se pois tältä videolta. Eli siis Chromiin voisi kyllä teippisarjaa vaihtaa, vähän pientä tuuningia. Mulla olisi sinne kunnon semmonen takaiskari uusi. En ole sitäkään vielä asentanut keulaan osuutta Stefaa ja olisi kaikkea moottoriohjausboksia, kaiken näköistä hauskaa. Ja voitaisiin mä se turbokin laittaa ja sitten toisaalta taakse voisi laittaa 2 pyörää ja näin. Mutta kyllä niinku tämän Chromin kanssa tekeminen ei tule loppuun kyllä ikinä. Hei, laitetaan se seuraavaksi akkulaturiin, niin se ei sitten delaa ainakaan. Katsotaan mistä se menee. Se tulee muistaakseni täältä. Tai siis muistaakseni. Totta kai mä muistan mistä se aukeaa. Eli näin ikään. Ja pyörä edellisen omistajan nimi oli Roni. Terveistä vaan Ronille, jos katsot videoa, täällä akus lukee edelleenkin Roni. Miksi tuolla on vieläkin tää? Niin no joo, tää voi olla kyllä syy, miksi toi ei oikein toimittaa, koska täällä on edelleen tää niinku ruiskun säärin boksi, vaikka tässä ei ole enää sitä isoa takekavan sylinteriä. Eli siis tää on kyllä sääritty oikein, mutta se voi jotain haitata. Joo, täällä on muuten vielä Nordcupin reissulta yksi tämmönen niinku lenkki tohon niinku ketjuun ja sillain, niin aika hauska. Mut hei, lyödään sitä laturiin nyt. Ai, kattokaas mitä täältä hyllystä löytyy. Eli setä oli jättänyt mulle pienen yllätyksen. Eli hän on käynyt tässä hallilla ja tänne hän jätti tämmösen Seetekin akkulaturin. Ilmeisesti tää on yksi parhaista, mitä markkinoilta löytyy. Tällaista on kyllä ennenkin käyttänyt ja on toiminut ihan hyvin. Mulla on vähän työpöytää tulossa tänne lisää, mutta niin kuin huomaatte, tässä on tällä hetkellä vähän täyttä. Mutta kai me sitten se tässä auki saadaan kuitenkin. Nyt vois vähän helpottaa, kun sai kameran tähän pöydälle. Katsotaas mitä täältä löytyy.
Tää ei ollutkaan se ihan halvin, koska itse olisin ostanut tällaisen, mutta päädyin sitten lopulta Pilteman malliin. Aika söpö. Säilytyspussi ja sitten tuli iso kasa ohjeita, mutta niitähän me nyt ei tarvita. Eli tässä on tää itse akkulaturi. Täällä löytyy aika monta moodia, eli ainakin niinku prätkälle ja sit auton akulle ja pystyy näemään vielä niinku, en mä tiedä mitä noin meinaa, AGM ja Recon. Mutta siis tota akkutyyppiin liittyy vissiin tuo AGM, olisiko toi Recon se, että jos on mennyt akku huono, sitä voi koittaa elvyttää. Eli nää voi lyödä kiinni, mut sitten taas jos täytyy pitkäaikais ladata jotain, niin täällä löytyy vielä tämmönen kiinteistöasennettava. En tiedä, tää on aika jännä. Kertokaa kommenteista, mihin tällaista voi käyttää, että sopiks tää oikeesti pitkäaikaiseen niin kuin ylläpitolataukseen. Tää on auton akulle tehty, niin tässä on aika pitkä tää piuha, mutta ei se nyt haittaa sillai. On mä vastaavanlaisella tätä ennenkin ladannut. Tää on yllättävän hyvin pysynyt tää akku kyllä sillai hyvänä, kun ottaa huomioon, että prätkän akku kyseessä, kun yleensä nää tämmöiset akut, niin ei kauheen kauaa kestä. Tääkin on vissiin vaan joku Motonetin akku. Et halpoja ne on, mutta melkein joutuu joka kaudelle aina uuden ostamaan. Eli nyt se näyttäisi olevan ihan oikein. Siinä on prätkäkuva tossa laturissa ja sit siellä on akun navat oikein päin, niin täytyy jättää se siihen laturiin. Mä luulen, että sitä ei uskalla tähän ihan yksinään jättää, mutta antaa sen latautua hetkeen. Sitten kun mä lähden tästä kotiin päin tallilta, niin sit se voi ottaa pois ja jatkaa huomenna vaikka lataamista. Mutta hei, koitetaan pitää kromikin nyt elossa. Toi öljyvuoto ei mun mielestä kerro mitään kauhean hyvää, mutta sen tää nyt akussa pysyisi virtaa. Eli tää oli nyt lyhykäisyydessään tämmönen niin kuin houtolarata kromin akku. Tai no joo, siis videon idea oli se, että mitä kromille kuuluu kautta kromi comeback, mutta en osaa sit comebackista vielä sanoa, mutta ainakin akku on kohta ladattu ja siinä riittää virtaa, niin mopo ei välttämättä lähde käyntiin, mutta kyllä se ainakin jaksaa starttia kohta pyörittää, hehe. Mutta tää video alkaisi olemaan pikkuhiljaa tässä, eli laita nyt ihmeessä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut, ja että ihmeessä yläpeukkuvideo osasi arvostaa suuresti. Laita alakerran kommentti, jos on myös kommenttia, jos haluaisit, että tälle kromille tehdään tulevaisuus vielä jotain tiettyä. Et jos sulla on joku oikein hullu idea tämän suhteen, niin kerro kommenteissa. Turpa voisi olla hauska, mutta en sit taas tiedä. Ja hei, jos haluat kavatsuikkelin ostaa ja sä tiedät, minkä arvoinen tää pyörä on, niin laita kans kommentti kertaan, koska mä en tiedä yhtään, mitä tosta pitäisi pyytää. Et olisiko se sitten 500 euroa vai 1000 euroa vai 1500 euroa, niin kertokaa kommenteissa, mitä olette mieltä, että mikä on kavatsuikkelin arvo. Mutta toivottavasti toi nyt ei vielä liikaa huomiota tästä kromista. Mutta palataan asiaan kyllä vähän. Moro moro.